Annika ei muista. Kaalipäistä tuo Eeva kerran. No joo. Me ollaan puhuttu tässä hiukan siitä, mistä lapset tulee. Ja me puhutaan tää koko ohjelma ajan. Kerrotaan teille nyt sitten, mistä lapset tulee maailmaan. Maailmassa syntyy joka sekunti aina 3 lasta. Niin kuin, että jos laskisi, että 3, 6, 9, 12, 15, niin tulee niin monta koko ajan. Ja sen takia me kerrotaan, mistä niitä tulee ja miten niitä tähän maailmaan tulee. Aloitetaan katsomalla pari kuvaa. Tässä kuvassa on Timo ja Sinikka. He ovat 4-vuotiaita. Tästä kuvasta ei voi sanoa, kumpi on Timo ja kumpi on Sinikka, koska he ovat niin samannäköisiä ja heillä on ihan samantapaiset vaatteetkin. Mutta kun on alasti, niin näkee jo ihan selvästi, kumpi on kumpi. Timo on poika ja sen huomaa siitä, että pojalla on aina jalkojen välissä kikkeli. Kaikilla pojilla on se. Minä tiedän nimestäkin. Niin Timo on pojan nimi kanssa. Ja sitten Sinikka on tyttö ja sen taas näkee tuosta kuvasta siitä, että sillä on jalkojen välissä tommonen rako eli pimppi. Ja kaikilla tytöillä on myöskin jalkojen välissä pimppi. Timo pissaa kikkelinsä kautta ja Sinikka pimppinsä kautta. Molempien mielestä on kiva tutkia pimppiä tai kikkeliä. Mutta sitä pitää vähän varoa, ettei likaisilla käsillä tutki, koska silloin pimppi tai kikkeli voi tulehtua. Muuten tutkiminen on ihan vaaratonta. Tuossa on puhuttu semmoisista sanoista kuin kikkeli ja pimppi. Oletteko te kuullut niille muita nimiä? Joo, penis ja klinu. Tiedätkö Päivi? Piperi ja pikku. Entäs Mitäs Helmi? muuta? Tässä on Timo ja Sinikka jo 14-vuotiaana. Nyt erottaa jo vaatteet päälläkin siitä, kumpi on kumpi, mutta kun heillä on erilaiset vaatteet. Mutta mikään ei tietenkään estä Sinikkaa pistämästä myöskin pitkiä housuja jalkaansa, jolloin ne olisi vaatteet samanlaiset. Mutta siitä huolimatta heillä on ihan erilaisia kohtia ruumiissa. Ja ne erot huomaa parhaiten, kun katsoo Sinikka ja Timoa ilman vaatteita. Sinikan rinnat ovat alkaneet kasvaa. Tätä Timolla ei tapahdu. Myöskin jalkojen välistä he ovat erilaiset. Ja jalkojen välin on molemmille alkanut kasvaa karvoja. Kainaloihinkin on alkanut kasvaa karvoja. Tässä Sinikalla on jalkojen välissä side, jota sanotaan terveyssiteeksi. Hän laittaa sen päälle kerran kuukaudessa, koska hänellä on silloin kuukautiset. Kuukautisten aikana tulee pimpistä aina vähän verta muutaman päivän ajan. Ja side on päällä sen takia, että housut ei tulisi likaisiksi. Kaikilla tytöillä on kuukautiset ja ne alkaa siinä 11 tai 15 vuoden ikäisenä tai sillä välillä. Kuukautiset on sitä, että Sinikan sisällä irtoaa aina kerran kuukaudessa semmoinen pieni munasolu. Ja kun se munasolu lähtee ulos Sinikasta, niin se tulee sieltä veren mukana. Tätä verta tulee parin päivän aikana ja sitä tulee kaikilta tytöiltä, eikä se ole yhtään vaarallista. Timossakin on tapahtunut erilaisia muutoksia. Esimerkiksi Timon ääni tulee möreämmäksi ja sitten hartiat on tullut ehkä vähän leveämmäksi, mutta muuallakin. Timon kikkeli nimittäin aina silloin tällöin jäykistyy ja kasvaa ja ikään kuin nousee seisomaan. Joskus kun tämä tapahtuu yöllä Timon nukkuessa, niin kikkelistä saattaa tulla ulos valkoista paksua limaa ja se liman ulostulo tuntuu Timosta aika kivalta. Tämä lima on siemennestettä. Sitä syntyy kikkelin alla olevissa kiveksissä. Täällä kiveksissä syntyy sellaisia pieniä soluja, joita sanotaan siittiöiksi. Ja nämä siittiöt sitten tulevat sen liman mukana jäykistyneen kikkelin kautta ulos. Niitä siittiöitä on yhdessä ulostulessa limassa aina useita miljoonia. Koska liman tulo siitä jäykistyneestä kikkelistä saattaa tuntua aika kivalta, niin Timo saattaa joskus hieroa sitä kikkeliä ja silloin siitä tulee taas limaa ja tuntuu taas kivalta. Muutokset Sinikassa ja Timossa merkitsevät sitä, että he ovat tulleet sukukypsiksi. Eli siis silloin, kun Sinikka saa kuukautiset ja Timon kikkeli alkaa joskus jäykistyä, he voivat myös saada lapsia. Tytöstä voi siis tulla äiti ja pojasta isä. Mutta miten Timosta voi sitten tulla isä ja miten Sinikasta voi tulla äiti? Yleensä heistä ei vielä näin nuorina, eli 14 vuoden ikäisenä tule äitejä ja isiä, mutta tässä iässä he alkaa jo tykätä toisistaan vähän eri lailla kuin ennen.
he sanovat usein rakastuneensa toisiinsa. Kun tyttö rakastaa poikaa ja poika tyttöä, niin he haluavat pussata ja halata niin kovasti kuin vain voivat. Kun Timo ja Sinikka halaavat toisiaan oikein kovasti, niin Timon kieli kasvaa ja jäykistyy, ja Sinikan pimpissäkin tuntuu jännältä. Jos Timo tälle laittaa kikkelinsä Sinikan pimppiin sisälle, niin sanotaan, että he ovat yhdynnässä. Yhdynnästäkin on useita eri nimiä. Esimerkiksi nussiminen, paneminen, naiminen ja makaaminen. Kaikki tarkoittaa tätä samaa. Terve. Mikä sun nimesi? Timo. Mä oon Sinikka. Rakastatteko te toisiaan? Joo. Joo. Mitä te teette, kun te rakastatte toisiaan? Keksitään kaikkea kivaa, mitä me voidaan tehdä yhdessä. Esimerkiksi istua täällä kallioilla ja ottaa aurinkoa. Niin, tai ihan tuommoista tavallista, koska me asutaan yhdessä, niin meidän rakkauteen liittyy semmoisia, että Timo lähtee aamulla ja sitten kun se lähtee, niin se herättää mut ja antaa suukolähteen. Sanoo, koska se tulee kaikki. Sovitaan aina, milloin me tullaan kotiin. Yhdessä syömään tai sitten me syödään kaupungilla tai tuommoista. Tai nukkumaan yhdessä. Onko teistä kiva nukkua yhdessä? On. On. Sen takia kai me ollaan oikeastaan menty yhdessä asumaan. Mielestäni on niin kiva nukkua yhdessä. Tehdä kaikkea yhdessä sillä tavalla, kun että me saadaan asua ja olla yhdessä. Oletteko te yhdynnässä? Ollaan. Joo. Tietysti. Kuinka useasti? Useasti. Aina eri aikoina. Se on kauhean kiva aina. Joskus sillalla ja joskus päivällä ja joskus aamulla. Onko kiva olla yhdynnässä? Totta kai se on On. kauheasti. Mikä muu on kiva silloin? Mitä muuta kivaa te teette, kun te rakastatte? Ai, mitä muuta me tehdään, kun ollaan yhdynnässä? Niin. Mikä muu tuntuu kauhean kivalta? Ei, ihan vaan, vaikka toisen koskeminen niin on kauhean kiva, tai se, että saa nukkua yhdessä on kauhean kiva. Niin, tai on toisen lähellä, niin sekin on kauhean. Tai se, että juo yhdessä aamuteet. Pusaatteko te usein? Joo. Pussataan. Sillä niinkin usein, että välillä tuntuu, että ei pussaita enää. Miten te pussaatte? Näytetään. Pitäisikö meidän näyttää vähän? Me pussataan vaan, me ei suudata. Noin.